Finnairax-päivä on käynnistymässä täällä Vilppulassa rallycrossin osalta. No, miten täällä tänään sitten vedetään? Tänään vedetään täysin! Ja on nää hienoja hommia. Näillä mennään. Sarja polkaistiin käyntiin Vilppulassa Särkikankaan moottoriradalla. Sarjassa voi ajaa monenlaisella autolla, luokkia on kaiken kaikkiaan 5. Mukaan pääsee vaikka ralliluokituksen omaavalla R2 tai R3 luokan autolla, F-ryhmän ralliautolla, V1600 luokan autolla. Jokamiesluokan auto kelpaa toki myös, mikäli siinä on nopeuskilpailuun luokitellut turvakaaret. Rallycrossista tutut superkaarit kelpaavat, samoin vaikka VRC-auto, mikäli sinulta sellainen tallista löytyy. Lisäksi luokka löytyy vielä historikautoille. Luokkien lyhenteet ovat KRC1, KRC2, KRC3, KRC4 ja KRC5. Luokkiin kelpaavat autot voit tarkistaa osoitteesta finrx.fi. Kilpailupäivä mennään rallycrossista tutulla kaavalla. Ensin ajetaan vapaat harjoitukset, jonka jälkeen siirrytään ajamaan alkueriä. Alkueristä noustaan kohti semifinaaleja ja niistä noustaan finaaliin. Jokainen luokka ajaa omat lähtönsä, eli luokkia ei sekoiteta keskenään. Vilppulassa oli 3 eri luokan autoja viivalla. Luokissa KRC1, KRC2 ja KRC3 käytiin kovat kamppailut voitosta. Edellisen kauden menestyjät loistivat poissaolollaan, mutta joku sentään ilmaantui mestaruutta puolustamaan. Jaakko Viljanen ajaa luokassa KRC1. Jaakko Viljanen, KRC1-luokan viime kauden voittaja. Nyt on kausi 2018 edessä, niin milläs mietteen lähdet tähän kauteen? Nyt on paljon enemmän autoja, että on enemmän kilpailua ja vähän voi olla vaikea pysyä noita takamoottoristen perässä, kun luokka hyvin muuttuu, mutta muuten ihan. Tämä on aika lyhyt rata vielä kaiken lisäksi ja aika tekninen, niin luulet sä, että etuvetosella tänään pärjää? No, en mä uskaan voittaa sitä ainakaan, mutta yritetään nyt. Minkä sitten pääsis? Luokittain kun ajettiin, niin kronologisessa järjestyksessä ei kuitenkaan ajettu, vaan ensin aloitti KRC3-luokka, eli tutummin vakio 1600 autot. Luokassa ajetaan siis 1600 kuutioisilla vakioautoilla, joissa on sääntöjen vaativat turvavarusteet. Luokalle on ominaista todella tiukat ja tasaväkiset kamppailut, ja tämän vahvisti myös yksi sarjan puuhamiehistä Jukka Oja. Jukka Oja, sut on totuttu, tai ainakin itselle on tullut semmoinen käsitys jostain, että sä oot ollut kovasti puuhamiehenä tälle rallycross, aiemmin kansalliselle rallycrossille ja nyt sitten tälle FinRX-luokalle. Pitääkö paikkansa? No kyllä sitä aika monta vuotta on tuossa, 4 vuotta, niin yritetty rakentaa ja tietysti on tosi iloinen, että katsoo tätä automäärää nyt, että tämä on noussut ja tämä vuosi varsinkin, kun toi Frasse Almi tuli tähän mukaan, niin nyt tämä on saanut aika paljon nostetta. Niin, ilmeisesti tykkäät lajista kovasti. No joo, mä oon ajanut 86 vuodesta kilpaa, että ne on muutama 10 vuotta tullut ja satoja lähtöjä, niin nyt päässyt kun tuon V-auton kautta niin kokeilemaan rallycrossia, täytyy sanoa, että se vei mukana. No milläs miettei, nyt on kauden 2018 avauskisa edessä täällä Vilppulassa, niin milläs miettei sä lähdet rataa kiertämään? No tietysti intoa täynnä, koska kausi alkaa ja yritetään parhaat ja toivottavasti riittää vauhtia finaaliin. Oja on käyttänyt omaa aikaa ja voimavaroja todella paljon, että rallycross elää ja hengittää. Lisää tällaista talkoohenkeä tarvitaan ehdottomasti. Sitten itse asiaan ja alkuerien pari. Ensimmäisten alkuerien jälkeen luokan nopeimman titteliä piti hallussaan Jari Koskima Opelillaan. Tero Mäihäniemi Peugeotilla oli toisena, Tomi Mäkinen Fiatilla kolmantena ja Harri Korkiakoski Hondalla 4. Toisten alkuerien jälkeen nimi kärkipaikalla ei vaihtunut. Jari Koskimaa oli selvästi löytänyt viisasten kiven vauhdin puolesta ja suihkutti Opelillaan koko lailla kovaa. Toni Harju ja Harri Korkiakoski olivat myös iskussa, Harju kakkosena ja Korkiakoski kolmantena. Laura Suvanto, eli tutummin rallilate, on vaihtanut ainakin osin rallin rallycrossiin ja kivasti daami laskee menemään. 2 alkuerän jälkeen sijoitus 7. Kalle Markkanen, joka on ajanut myös rallia, oli edellisenä päivänä rallin SM-osakilpailussa Kouvolassa. Kun asiat on kunnossa ja moottoriurheilu kiinnostaa, niin miksipä sitä ei sunnuntaina tulisi ajamaan rallycrossia? No, Kallehan tuli. Kalle Markkanen, oot lähtenyt tänne Vilppulaa FinRX-päivään ajamaan V1600-autolla. Eilen olit tuolla Kouvola SM-rallissa Citycan R2. Mites siellä meni?
siellä oli aika vaiderikas päivä. Oli kolme ekaa pätkää, oli aika paljon meillä ongelmia. Mutta sitten vikoille saatiin jo autokuntoon ja ihan vikalle pätkälle tuli jo ihan hyvä aikakin. Sai rytmi ja äijän takas vetämään, niin kyllä se ihan hyvin meni loppuun kohti. Niin, sut on totuttu näkemään milloin missäkin, milloin oot ajanut. Jossain vaiheessa ajoit cross-karttia vähän pienemmällä autolla ja nyt rallia ja rallycrossia ja näin päin pois. Niin mikäs nyt tämän kesän suunnitelma sitten on? No ralli SM-sarja ajetaan kokonaan ja sitten tietenkin ajettiin kolme sprinttiä itse asiassa. Ajettiin Mini Supertonni 600 ja nyt ajetaan tämä V-tonni 600 tämä Finnarex-sarja. Ja ihan hyvä. Tulee aika paljon kisoja, mutta sehän on kivaa, niin se on ihan hyvä niin. Kalle Markkanen ei kyllä ihan kärjenvauhdissa ollut. Kahden alkuerän jälkeen sijoitus listalla 11, mikä ei varmasti tyydytä. Kolmansien alkuerien jälkeen kärjessä oli puhtaalla ajolla Jari Koskima. Harri Korkiakoski oli toisena. Toni Harju kolmas. Pasi Helin neljäs. Ja Miko Kimi viides. Semifinaaleihin menee 12 eniten pisteitä kerännyttä kuljettajaa. Kun kaksi kuuden auton semifinaaleista on takana, niin molemmista lähdöistä kolme kuskia nousee finaaliin. Kätevää, eikö? Luokissa KRC1 ja KRC2 ajettiin vain kahdet alkuerät eikä ollenkaan semifinaaleja. Pureskellaan ensin KRC1-luokka alta pois ja alkuerien nopeimmat. Olli Ylihellä oli puhtaalla pelillä alkuerien nopein, murtoluku Fiat oli kovassa iskussa ja molemmista lähdöistä voitto. Crazy Mike Peugeotillaan oli kakkosena ja kolmantena keikkui Marko Koli Peugeot 206. KRC2-luokassa Kai Uusi äijä survoi Volvollaan kaksi erävoittoa. Toiseksi eniten pisteitä tästä luokasta keräsi alkueristä Janne Helle ja kolmanneksi eniten Tero Korhonen. KRC3-luokan semifinaalilähtö 1 ja siinä ovat mukana kuljettajat Jari Koskimaa, Toni Harju, Miko Kiminki, Laura Suvanto, Arne Muhli ja Jaakko Louhi. Ykkössemistä finaaliin menee Koskimaa, Harju ja Kiminki. Semifinaali kakkosesta jatkoon, eli finaaliin menee Korkiakoski, Helin ja Mäkinen. Finaalilähtö on edessä. Millä mielin luokan kärkiä ja siihen lähtee? No nyt on sitten finaalit edessä, niin millä lääkkein sinne? Lähestäkö piikki ja karkuun, sehän on se parasu. Niin, siellä on teillä tuossa kyseisessä luokassa niin tiukkaa taistelua ja autot on suht tasaväkisiä, niin mikä siellä on salaisuus, että siellä menestyy? Kyllä se on se armoton harjoittelu ja auton huoltaminen. Ja pitää vaan kaikki osaset olla kunnossa. Ei kärsi antaa millään osa-alueella niin varaa antaa löysiä. KRC1 ja KRC2 luokassa oli autoja sen verran vähän viivalla, että kaikki ajoivat finaalilähdössä. Ja sitten pieni huomio. Mikäli katsojilta löytyy autoja tallista, niin rohkeasti vaan mukaan näihin luokkiin. KRC3-luokan päivän finaali lähtövuorossa ja viivalta löytyvät seuraavat nimet. Koskimaa, Korkiakoski, Harju, Helin, Kiminki ja Mäkinen. Jari Koskimaa Opelilla nappaa kärkipaikan heti lähdön jälkeen Harri Korkiakoski Hondalla.
kakkospaikalle, sitten kolmanneksi kolmas paikan ottaa itselleen siitä Fiat-kuljettaja Toni Harju, mutta Jari Koskimaa ja Opel, Harri Korkeakoski, Honda, siinä kaksi kärkimiestä ja täällä numerolla 11 Heliin Ford Focuksella tekee omia kuvioita heti ensimmäisellä kierroksella, mutta Jari Koskimaa tämän luokan, voisiko sanoa, yksi nopeimmista kärkipaikalle ja katsotaan, meneekö tästä ensimmäiseltä kierrokselta. Kyllä menee. Sieltä menee Kiminki ja Heliin heti lisälenkin pois ajamaan. Viisi kierrosta mennään ja lisälenkki pitää kertaalleen jokaisen kuljettajan viiden kierroksen aikana kiertää. Sillä voi muuten olla suuri merkitys, missä vaiheessa tuo lisälenkin kierrät. Siinä voi sijoitusta joko nostaa tai laskea, kun sen oikein tai väärin ajoittaa. Toni Harju tulee oman lisälenkkinsä tekemään tässä vaiheessa kilpailua ja se saattaa olla sitten avain joko menestykseen tai menetykseen. Sen aika näyttää, kun kierrokset lisääntyy ja katsotaan, miten tämä letka tässä etenee. Ainakin Jari Koskimaa on suvereenisti ja reilusti kärkipaikalla ja Harri Korkeakoski kakkospaikkaa hallussaan pitää. Muu letka tasaisesti siinä perässä. Vielä ei kumpikaan kärkimiehistä tule lisälenkkiä ajamaan alta pois. Joku sinne puikahtaa tuonne lisälenkille tuosta kärkikaksikon perästä, mutta kärkikaksikko edelleen sitten viimeiselle kierrokselle mielestäni ilman tuota lisälenkin kiertämistä. Toni Harju, joka nousee kolmospaikalle, on sen jo omalta osaltaan pois ajanut. Kyllä tämä KRC3 finaali nyt siltä näyttää, että Jari Koskimaan voittoa ei kukaan tai mikään tässä uhkaa. Sen verran on Koskimaalla kaulaa muihin. Ja viimeinen kierros lähtee käyntiin. Jari Koskimaa johtaa Harri Korkeakoski kakkospaikalla ja kolmospaikalla kilpailussa tässä vaiheessa tulee Toni Heli. Nyt tullaan viimeistä kierrosta ja Jari Koskimaa kärkipaikalla kääntää lisälenkille näin juuri niin kuin pitää. Eli se kertaalleen pitää kiertää. Koskimaa se menee tekemään. Sitten sinne tulee myös Korkeakoski. Ja katsokaa, Toni Heliin on oman lisälenkkinsä jo kiertänyt. Miten sitten käy, kun tullaan ruutulipulle? Pitääkö Korkeakoski kakkospaikkansa? Ruutulippu liehuu tässä. Sieltä tulee ensin Jari Koskimaa. Ruutulipulle ykkösenä näin, sitten Korkeakoski lisälenkillä ja kyllä, Toni Heliin ajoitti lisälenkkinsä eri tavalla kuin Harri Korkeakoski ja nostaa itsensä tämän finaalin kakkospaikalle. Harri Korkeakoski menee kolmanneksi. KRC3 luokan voittaja Jari Koskimaa. Oliko hieno päivä? Kyllä oli hyvä päivä tänään, ei voi sanoa muuta. Niin, sä olit jo alkuerien jälkeen siinä luokan kärjessä ja hoidit finaalin kotiin, niin se oli siinä. Oliko helppoa? Suhteellisen helppoa tänään oli, että finaalissa oli pientä taistelua, mutta muuten meni ihan ok. Olisiko pystynyt ajaa vielä kovempaa? Ei. Selvä, onneksi olkoon. Kiitos. Ja KRC2 luokka ja finaali lähtövuorossa. Viivalla nimet Uusiäijö, Helle, Koskimaa, Malinen, Halminen ja Hietikko. Punavalot sammuu ja kärkeen ampuu kukapa muu kuin Kai Uusiäijö, joka oli koko päivän tämän luokan oikeastaan se nimi.
Uusi äijö ei juuri muille jättänyt mahdollisuuksia. Janne Helle menee kakkospaikalle. Tässä vaiheessa KRC kakkosten finaalia ja kolmospaikalle menee Jarkko Koskimaa Farmari Astralla. Mielenkiintoinen yksityiskohta muuten tässä luokassa on numero 87 BMW-kuljettaja Marko Malinen. Hän ajaa dieselautolla eli dieselmoottori on tuossa BMW:ssä, mutta tässä menee SRC Volvolla Kai Uusiäijö, jolta löytyy kokemusta tuolta rallycrossin SM-puolelta. Sitä kokemusta löytyy kyllä myöskin kakkospaikalla ajavalta Janne Helteeltä. Tässä siis kolme kärki, Uusiäijö, Helle ja Koskimaa. Tässä vaiheessa finaalia, kolme nimeä, jotka kärjessä menevät. Ja samalla tavalla kuin muissakin lähdöissä, niin lisälenkki pitää kiertää ja nyt sinne menee kakkospaikalta Janne Helle. Niin tekee myöskin Patrik Hietikko, hän oli siellä 4 tässä vaiheessa KRC kakkosten finaalilähtöä. Sieltä Helle lisälenkiltä tulee ja kolmos paikalle, eli yhden sijan menettää Janne Helle tässä vaiheessa kilpailua, kun hän lisälenkin käy huitaisemassa alta pois. Tällä hetkellä siis kärjenjärjestys Uusiäijö, Koskimaa ja Helle. Kai Uusiäijön vauhdilla mennään tätä KRC kakkosten finaalilähtöä. Hän lähti kärjestä ja karkuun ja on siellä ykköspaikalla koko aika pysynyt. Siinä vihreällä Volvolla Arto Halminen koittaa ahdistella Marko Malista, joka ajaa tuolla diesel BMW:llä. Se on muuten hauskan näköistä, kun muutenkin oli reilusti tuota hiekkapölyä Vilppulassa ilmassa ja sitten vielä Malisen diiseli työnsi paksua mustaa savua putkesta, niin siinä oli jo KRC kakkosten lähdössä välillä vaikeuksia nähdä kenelläkään yhtään mitään. Patrik Hietikko Peugeotillaan taittelee siinä finaalilähtöä eteenpäin. Samantien lisälenkille tulee Jarkko Koskimaa tuolla Farmari Astrallaan ja näinkö pystyy kakkospaikka itsellään pitämään. Koskimaa oli kakkospaikalla ja Janne Helle oli kolmantena. Uusiäijö suihkaisee siitä viimeiselle kierrokselle. Siinä taistelevat Malinen ja Halminen tiukasti. Malinen dieselillä edellä ja Halminen isolla Volvolla perässä. Volvolla tulee sen sijaan tässä kilpailua johtava Kai Uusiäijö. Viimeinen kierros ja Uusiäijö menee lisälenkin ajamaan. Kyllä siinä niin käy, että Janne Helle tuon kakkospaikan itselleen takaisin ottaa, tulee maaliin toisena ja Jarkko Koskimaa maaliin sitten sijalla 3. Täältä vielä kertaalleen KRC kakkosten finaalivoittaja Kai Uusiäijö, sitten Janne Helle BMW:llä ja kolmanneksi Jarkko Koskimaa. Sieltä vielä loppuletka maaliin Arto Halminen 4., Marko Malinen 5. ja Patrik Hietikko suoriutuu sitten 6. Pienen hinausavun saattelemana ihan taisi viimeisellä kierroksella sitten Hietikolla tulla tekniikkamurheita. KRC kakkosissa Vilppulassa päivän voittaja Kai Uusiäijö. Mietteet päivästä? No ei mitään. Kaikki meni nappihin, ei mitään. Sulla on rallikrossitaustaa entuudestaan, oot ajanut KRC:tä, SM:ää ja muuta ja nyt tänä vuonna tätä, niinkö? No tänä vuonna tätä ja ei mulla rallikrossia montaa kilpailua, olisiko? 4-5 kilpailua on ajanut varmaan rallikrossia. Joka mistä vain on tullut. No mutta vauhti tuntuu riittävän, niin ajat kaikki kesäsarjan kilpailut. Joo, kyllä sarjahan on ilmoittauduttu, että kaikki ajetaan. KRC 1 luokkavuoro ja päivän finaali. Sieltä nimet Ylihellä, Crazy Mike, Viljanen, Paaso, Koski ja Koivu. Siitä liikkeelle ja startinhan ottaa ihan ylivoimaiseen tyyliin Olli Ylihellä tuolla murtoluku Fiatillaan. Punaisella sellaisella kakkospaikalle menee Crazy Mike tuolla Peugeotilla.
tässä kuitenkin Olli Ylihellä kärkipaikalla, sitten Crazy Mike, sitten Jaakko Viljanen. Oho, Jere Paaso tekee omia kuvioitaan siellä takana, niin tekee myöskin Krista Koivu. Molemmilla heti hieman ohjelmaa tuossa hevosenkenkä vasemmassa. Krista Koivu pääsee siitä kuitenkin vielä liikkeelle mukavasti ja sinne letkan perään pölypilveen painelemaan. Kärkipaikalla siis Olli Ylihellä, kakkospaikalla Crazy Mike, kolmantena Jaakko Viljanen. Siinä ensimmäisen kierroksen jälkeen kolmen kärki ja Juhani Koski eskortilla tulee saman tien lisälenkin kiertämään. Kovasti ahdistelee Crazy Mike Olli Ylihellää tuolla Peugeotillaan. Siinä on nyt sitten takaveto vastaan etuveto. Eli Olli Ylihellän murtolukufiat vetää takaa ja tai työntää takaa ja Crazy Mikein Peugeot vetää edestä. Lähtö menee kyllä suvereenisti Ylihellän nimiin. Etuvetoisella ei niin hyviä startteja saa kuin takavetoautolla. Mutta hyvin on Crazy Mike tai hienosti ajanut Peugeotilla ja ajanut Ylihellän etumatkan kiinni ja ihan siinä takaluukussa roikkuu. Viime kauden luokka ykkönen Jaakko Viljanen mustalla Citroenilla on kolmos paikalla ja hyvin on alkanut Viljasenkin luokka ykkösen tittelin puolustus viime kauteen nähden. Hän oli viime kaudella tämän luokan kärkimies ja tällä hetkellä finaalissa siellä kolme. Ylihellä ja Crazy Mike taistelevat sijoista 1 ja 2. Viljanen on muutaman auton mitan perässä tästä kaksikosta. Ja Crazy Mike tulee tässä vaiheessa ajamaan lisälenkin alta pois, niin sinne tulee myöskin Jaakko Viljanen. Saa nähdä, onko tästä apua sitten, kun taistellaan kärkipaikasta. Menee ja tiedä, sen näyttää aika. Vielä pari kierrosta matkaa maaliin ja kakkospaikalla ajavalla Crazy Mikella ja kolmosena tulevalla Viljasella lisälenkki on kierretty. Nyt saa sitten Ylihellä etumatkaa reippaammin tässä vaiheessa ja pääsee ajelemaan vähän rauhallisemmin. Siellä ei Maikin pösö ole koko aika takapuskurissa kiinni. Ei tarvitse peileihin vilkuilla niin aktiivisesti. No niin, sitten nähdään vähän yllätysveto. Ylihellä tulee tässä vaiheessa kilpailua lisälenkin kiertämään ja meneekö siitä jo peräti Crazy Mike Ylihellästä ohi? Ylihellän kiertäessä tuota lisälenkkiä Krista Koivu tulee omaa finaaliaan täällä ja tästä kamerasta katsotaan, miten hommassa käy. Ylihellä tulee siinä lisälenkiltä ulos ja näinkö siitä Crazy Mike lipsahtaa? No ei ihan lipsahda. Kyllä vielä niukin naukin pysyy Ylihellän kärkipaikka, mutta kyllä lähellä ollaan. Ei voi muuta sanoa, ei mahdu mitään enää väliin tuohon. Tiukkaa on taistelu kärkipaikasta. Ylihellä kärjessä Crazy Mike kakkosena ja ei siinä ohituspaikkaa meinaa löytyä kyllä mistään. Nyt tullaan viimeistä kierrosta maaliin ja kyllä se näin on, että Olli Ylihellä nappaa voiton. Jere Paaso viidentenä. Krista Koivu lähtee vielä itse siitä viimeiselle kierrokselle. Katsotaan vielä tämä maaliin tulo uudestaan. Eli Olli Ylihellä murtoluku Fiat, maaliin voittaja, sitten Crazy Mike Peugeotilla kakkoseksi. Jaakko Viljanen taikuroi itsensä kolmos paikalle. Juhani Koski tulee neljänneksi, viidenneksi Jere Paaso ja Krista Koivu maaliin tämän luokan kuudentena. KRC1-luokan päivän voittaja Vilppulassa Olli Ylihellä. Mietteet päivästä? No, alkuun ensimmäiset lähdet meni ihan hyvin, mutta sitten meni vetoakseli siinä pätkäsi yhtäkkiä ja tuli vähän töitä siinä, mutta onneksi saatiin nippuun auto ja onnistui lähteä siinä avinaalissakin. Se oli sitten aika mukava, mutta suhkot helppokin voitto. Niin, se näytti ainakin tuonne katsomoon helpolta. Auto kulkee kovaa ja mies osaa ajaa, mutta tuossa A-finaalissa Crazy Mike vähän pääsi ahdistelemaan.
Joo, kyllä se ahdisteli, mutta kyllä mä seurasin sitä taustaa, että mitä siellä tapahtuu. Että toi, mutta lisälenkin ajoitus onnistui kohdalleensa, niin se oli kaiken ajan, että tuli voitto. Kaikkien luokkien pisteet löydät osoitteesta finrx.fi. Seuraava kisa ajetaan Kauhajolle 8.7. Tervetuloa mukaan!